silloin, niin kato, mähän maksoin poverin silloin ja ei saanut rahaa takaisin. Joo, se on uskossa sitoutunut. Joo. Mä yritin sanoa sinulle, että saattaa mä sanoin, että tapu Eesvokkaan joutukasta, että mä sanon rahaa, niin sä voit maksaa sitä. Niin oliko säkin maksanut sinut poverin? Oon maksanut. Niin, että kuka lähtee toimii Aleksista? Aleksat te varmaan Ruotsiin leivät, että saattaa vaan sitten, että se tulee varmaan poverin. Joo, joo. Se ei ole vielä silloin toteen. Niin, että se ei lähde Saksaan? Ei lähde. Joo, joo, just. Joo, joo. Joo, kun mä sen sitten Saksasta ja siinä vaiheessa tietty mitään sitä. Minun se tuli vähän sitten. Joo. Niin tuli, joo, se tuli ihan yllättäen. Joo. Niin tota, mä sitten sen verran vaan kysyin, että saaks sen poveri takaisin. Mä vaan vastasin, on sitä nyt turhen paikkaa mennä. Ostakoon sitten jotain hyvää sinne. Sitten tietysti olisi ollut, jos sinne joku Matti Myöhänen olisi. Niin. Ilmoittautunut sillä lailla, kun olisi sitten niinku maksanut muille tai kysyisin. Niin, niin. Ei se nyt. Viro sitten sanoi, että saa hän sitten poveri paitan, kun se on maksanut. Mitä paitaa sä, kun se siellä ei soo? Sinne lähtee sitten Sami kanssa Saksaan. Just, joo. Lähteeksi joukossa. Joo, toihän siellä sitten isoja äijiä. Niin. Siellä pari aikuista. Mä oon nyt tota, mä en tiedä yhtään, että alkaako mun kesäkuun alussa työt sitten on sit valmis. Se loppui joo. Joo. Kyllä sitä 8 kuukautta tahtoi Suomen ja 24 tunnin päiviä. Ja, on joo ja sitten joo ja nyt kun oli sitten sen verran hyvä palkka, niin sain varmaan. Ei mulla ole mitään, ei ihan mielellään ole työtä. En muistakaan milloin on viimeksi ollut.
siellä on se lämmin. Tämä on aika hyvä. Pari kertaa se aloin ympäri kyllä lämmin. Aiemmin jatkaa jotenkin aina.